Hyvän pihan puitteisiin voidaan loihtia lisää toimivuutta, viihdyttävyyttä ja ripaus arjen luksusta. Kotikylpylätrendi on lisännyt suosiotaan myös täällä meillä Suomessa, ja ulkoporealtaat ovat osa tätä trendiä. Monen haaveena onkin oma rentoutuskeidas. Altaissa on valtavasti tullut lisää ominaisuuksia tässä vuosien saatossa, eli tämä aihealue kehittyy samalla lailla niin kuin kaikki muutkin, eli tullut tietotekniikka mukaan hyvin vahvasti. Internetin kautta pystytään tekemään paljon päivityksiä, ei tarvitse enää tehdä fyysisesti välttämättä tuolla konehuoneessa niitä töitä, mitä ennen tehtiin. Internet kautta tämmöinen langattomuus antaa valtavasti myös sitten tulevaisuudessa uusia mahdollisuuksia, uusia ominaisuuksia. Mutta perusasia tietysti on se, mitä ihmiset tämän tyyppisistä altaista haluaa. On hyvät vesihierontaominaisuudet. Eli hyvän vesihierontaominaisuuden takaa se, että käytetään laadukkaita moottoreita, jotka tuottaa riittävästi tehoa, riittävän isoja suuttimia, ei hajautettuna liian moneen pisteeseen. Eli on keskitytty tämän tyyppisessä altaassa nimenomaan siihen, että se vesihierontateho on hyvä, jolloin siitä saa sen suurimman allasnautinnon. Valopuolelle on tullut tietysti paljon uusia innovatiivisia asioita. Tässä altaassa nyt on mallina on tämän tyyppiset LED-valaistukset, osittain suutinpohjaa ja sitten tämmöisiä juoma-alustavalaisuja sun muita. Ja sitten on myöskin täydellisiä suutinpohjavaloja, eli jokaisessa suuttimessa on erikseen valo. Eli vaihtoehtoja on todella paljon. Koko luokaltaan tämä allas edustaa tyypillistä. Ehkä eniten juuri tätä koko luokkaa meneekin, eli tämä on noin 220 kanttiinsa oleva allas. Mutta altaan valinnassa painottaisin vielä sitä, että kannattaa valita riittävän iso allas kerralla, jos vaan se tila mahdollistaa sen, mihinkä sitä ollaan suunnittelemassa. Ulkoporealtaan hankinnassa on syytä kiinnittää ominaisuuksien lisäksi huomiota altaan rakenteeseen. Suomen vuodenajat tuovat omat kriteerinsä ulkoporealtaille. Tietysti yksi tärkeimmistä asioista on se, että otetaan huomioon, että Suomen ilmasto-olosuhteet. Talvella kylmä ja kesällä kuuma, mutta näissä meidän altaissa on keskitytty nimenomaan siihen, että talven arktisiin olosuhteisiin, että se allas soveltuu, se on lähtökohtaisesti suunniteltu niihin olosuhteisiin, missä niitä tullaan käyttämään. Eli altaan rakenteen pitää kestää, altaan pitää olla energiataloudellinen. Ja tietysti sen pitää olla vielä hyvän näköinen, että se sopii siihen ympäristöön. Ja tietysti sitten se, että mietitään, että minkälaiseen paikkaan se asetetaan. Tämän tyyppiset altaathan voidaan laittaa terassille maavaraisesti sekä voi sanoa, että mihinkä paikkaan hyvänsä, missä on vaakasuora alusta. Mitään erityisvaatimuksia ei tarvita. Allas ei tarvitse kattoa päällensä. Nämä on suunniteltu taivas alle. Ei haittaa lumisataa päälle. Nämä kestää lumikuorman. Ja nämä kestää tuulet ja tuiskut. Se on se oleellinen asia. Arctic Spa-altaat valmistetaan Kanadassa ja ne on kehitetty hyvinkin arktisiin olosuhteisiin. Yksi tärkeimpiä tekijöitä tämmöisessä arktisiin olosuhteisiin suunnitellussa altaassa on se, että rakenne on riittävän vahva. Rakenteena kaikissa allasmerkeissähän käytetään sinänsä allasakryliä, että ne ei käytännössä poikkea toisistaan juuri ollenkaan. No sitten rakenneerot, mitä tulee, on sitten se, että sen allasakrylin nurjalle puolelle, mitä sinne käytetään. Eli Arctic Spas altaissa käytetään lasikuiturakennetta, noin 10 kerrosta lasikuitua, joka tekee tästä rakenteesta erittäin jäykän. Mutta tällaisessa rakenteessa on hyvin tärkeää se, että tätä altaan sisäpintaa ei täytetä foamilla, vaan se jätetään lasikuitupinnalle, jolloin tuosta sisätilasta muodostuu kokonaisuus. Altaan sisätilaa on vapaassa tilassa olevat moottorit. Sähkömoottori tuottaa jättipumpuille tehoa. 70% sähkömoottorin tuottamasta tehosta muuttuu lämmöksi. Ja tällä rakenteella se lämpö jätetään sinne talteen. Hyödynnetään tuon altaan osana sitä energiataloudellisuutta. Jos ajatellaan, että talvella -20 asteen pakkasessa tulee sähkökatkos, niin kuin niitä valitettavasti aina silloin tällöin on. Tällainen rakenne, jossa se eristefoumi ei estä lämmön siirtymistä myös konetilaan, niin tällainen rakenne mahdollistaa sen, että jo pitkätkin sähkökatkokset, niin ne ei ole minkäänlainen ongelma. Se on ollut pakko ottaa huomioon tuolla Kanadan päässä myöskin, eli noin 20 asteen pakkasessa tämän tyyppinen allasrakenne kestää helposti 7 vuorokautta ilman mitään ongelmia. Jos putkisto sun muu on täytetty sillä foamilla, se lämpö ei pääse siirtymään. Ja niissä tapauksissa ongelmat tulee huomattavasti nopeammin vastaan. Eli silloin tulee todella kiire. Haastaviin sääolosuhteisiin suunnitelluissa altaissa valmistusmateriaali on keskeisessä osassa. Kanadan jättiläistuija on hyvä puumateriaali, koska siinä on luontainen kyllästeaine itsessään. Eli jättiläistuijaa ei käsitellä millään kyllästeaineella, ei painepuristetulla kyllästetyllä, vaan se on täysin luonnonmukainen materiaali. Kanadassa itse valmistavat tästä materiaalista muun muassa paanukatot, laiturit. 20 vuotta vanhoja laitureita löytyy, joita ei ole käsitelty millään lisäaineella. Sen takia tämä jättiläistuija on erittäin hyvä materiaali myös allaskäytössä. Eli helppohoitoinen, pitkäikäinen. Hyvin eristetty allas on oleellinen osa energiansäästön kannalta. Säästöä voi tulla vuodessa jopa 700 € verran. Koska lämmin ilma nousee aina ylöspäin. Altaan tärkeimpiä ominaisuuksia silloin, kun puhutaan arktisista olosuhteista, on se suojella se lämmin vesi ja sen ympärillä oleva ilma mahdollisimman tehokkaasti. Sen takia altaan eristekannen paksuudella on valtava iso merkitys. Ja sillä, että se on myöskin oikea rakennetta, eli se on todella hyvälaatuista eristefoamia. Eli koska altaat on suunniteltu sillä tavalla, että nämä ei tarvitse erikseen mitään kattoa päällensä, toki voi olla katto päällä, mutta tämän pitää kestää myöskin vahva lumikuorma. Talvella tästä ei tarvitse ottaa lumia pois päältä, vaan sitten kun altaaseen menee, niin sitten putsataan, käännetään kansi sivuun ja hypätään altaaseen. Mutta sen lisäksi erittäin tärkeä tekijä on se, että se eristeaine on päällystetty höyryä läpäisemättömällä materiaalilla. Eli se takaa sen, että vuosien saatossa tämä altaan kansi ei tule raskaaksi ja sitä kautta myöskään sen lämpöeristekyky ei heikkene. Rentoutumishetkiin on saatavana monipuolisia lisävarusteita. Yksi hyvä vinkki on suojata puhelin altaan reunalla, varsinkin jos sitä käytetään esimerkiksi musiikkijärjestelmän hallintaan. Puhelin vain kuoreen ja vaikka kaveriksi altaaseen polskimaan. Ei käy kuinkaan. Näissä Arctic Spa-altaissahan on se erityisominaisuus, että samaa allasmallia pystyy saamaan mitä moninaisimmissa eri varustelutasoissa. Eli tässä altaassa nyt tässä yksilössä on 2 jettipumppua, jossa saavutetaan 4 ihmiselle erittäin hyvät vesihierontapaikat. Tähän altaaseen voi asiakas halutessaan ottaa myöskin 3 jettipumppuversio, jolloin tässä on sitten 5 ihmiselle vesihierontapaikat. Suolapuhdistusjärjestelmän ansiosta vedenvaihtoväli voi olla jopa vuoden. Perinteisellä kloori- tai hapetin mekanismilla vedenvaihtoväli on 3–4 kertaa vuodessa. Eli puhdistusjärjestelmät on erittäin tärkeät myöskin altaan valinnassa, että mitä siinä sitten käytetäänkin. Arctic Spalla on myöskin oma Ontsen puhdistusjärjestelmä, jossa tämän kokoisen altaaseen vedenvaihdon yhteydessä laitetaan noin 2 kiloa Kuolleenmeren merisuolaa, josta sitten sähköisesti muodostetaan pieniä määriä desinfiointiainetta eli klooria. Eli tämmöinen puoliautomaattinen järjestelmä. Ja se suola on antanut sitten ihan oman uuden lisäefektinsä tähän koko veden puhdistusjärjestelmään. Ulkoporen allas on hankinta vuosiksi eteenpäin. Siksi on tärkeää varmistua siitä, että tuotteelle on saatavissa asiantuntevat huollot ja mahdolliset varaosat. Eli kaikki ihmisen tekemät tuotteet jossain vaiheessa elinkaartaan vaatii jotain toimenpiteitä, vähintäänkin tarkastuksia. Ja on kuitenkin kyseessä on sähkölaite, on pumppuja ja kaikenlaisia laitteita, niin on tärkeää, että niihin myös pitkässä juoksussa löytyy huoltoapua, tarvittaessa varaosia, nopeata reagointia ja tuotetietouden tärkeys on erittäin tärkeä asia. Meillä tehdas vaatii täydellisen koulutuksen näihin tuotteisiin ennen kuin me saadaan oikeutta edes toimia näiden kanssa. Eli se on hyvin tärkeä asia myöskin asiakkaan kannalta, että voi luottaa siihen, että myös sitten jatkossa tähän saa apua tarvittaessa. Kyllä aina on aikaa pieneen rentouttavaan kylpylänautintoon.